Kädet desinfioidaan muun muassa aina ennen ja jälkeen suojainten pukemisen ja riisumisen. Ennen ja jälkeen potilaskontaktin, ennen hoitovälineiden asettelua potilastyötä varten sekä kontaminoituneiden pintojen koskemisen jälkeen. Käsihuhdetta otetaan riittävästi, 2-3 painallusta ja hierotaan huolellisesti käsiin, kunnes kädet kuivuvat kokonaan, eli noin 30 sekunnin ajan. Erityistä huomiota tulee kiinnittää peukaloihin, sormien väleihin ja sormenpäihin. Näkyvästi tai tuntuvasti likaiset kädet pestään vedellä ja saippualla ja kuivataan kertakäyttöisellä paperipyyhkeellä. Hana suljetaan kuivaamiseen käytetyllä paperilla. Välineet voi asetella ja instrumenttipakkaukset avata valmiiksi, mikäli potilastyö aloitetaan suhteellisen pian tämän jälkeen. Hoitovälineet on hygieenisintä asetella paikoilleen desinfioidun käsin. Steriloituja ja steriilejä välineitä ei tule kontaminoida esimerkiksi asettamalla niiden päälle tehdaspuhtaita tuotteita. Sivupöydällä olevien potilaskohtaisten atuloiden päälle asetetaan tehdaspuhdas käsipaperi tai ne laitetaan paperilaminaattipussin sisälle aerosolien ja roiskeiden aiheuttaman kontaminaation ehkäisemiseksi. Näin atulat ovat riittävän puhtaat, jotta niillä voidaan tarvittaessa poimia välineitä ja tarveaineita kaapistosta ja laatikostoista. Oletko valmis? Voinko mä hakea potilaan? Oota ihan muutama sekunti, mulla ei ole vielä valmiina. Oota ihan hetki, voin kohta hakea kyllä. Joo, ole hyvä, hai vaan. No niin, eikö ole hyvä istua vaan siihen. Eli tänäänhän meillä on tarkoituksena paikata sieltä ylhäältä se takahammas, mihin oli tullut reikä. Ja onko sulla paikattu aikaisemmin? Ei ole paikattu. Haluaisitko sä puudutuksen? Joo, totta kai. Joo. Eli mä kerron kyllä koko ajan mitä tehdään, mutta lasketaan sut nyt ihan ensimmäiseksi siitä alaspäin. Paikataan tuolta ylhäältä, niin mun täytyy vähän säätää tuota sun niskatukea, niin me nähdään sinne paremmin, että sä joudut nyt hetken aikaa olemaan vähän niin kuin nokka kohti taivasta. Ootas, nyt mun täytyy laskea vähän tätä tuolla. No, nostatko vähän päältä ylös? Hyvä. Puudutusta valmisteltaessa on hyvä muistaa, että ampullin neulalla läpäistävä pinta tulee desinfioida etanolilla. Pistotapaturmien ehkäisemiseksi neulojen yksikätinen hylsytys on ehdottomasti kielletty. Saatavilla on erilaisia työturvallisuutta lisääviä apuvälineitä, joiden kaikkien tarkoitus on vähentää pistotapaturmia. No niin, odotellaan hetki tässä sitä puutumista. Ja oliko sä varannut sen suuhygienistiajan jo? Joo, kyllä mä olen sen varannut, mutta mä en nyt ihan muista, milloin se on. Okei, no katsotaan tuosta koneelta, niin ihan pieni hetki. Suojakäsineet poistetaan ja kädet desinfioidaan ennen kuin käydään tietokoneella. Kädet desinfioidaan uudestaan ennen suojakäsineiden pukemista, sillä tietokoneen näppäimistö ja hiiri kontaminoituvat runsaasti toimenpiteiden aikana muodostuvien roiskeiden ja aerosolien takia. Käsineitä ei tarvitse poistaa aina kun mennään tietokoneelle, sillä puhdasta käsipaperia voi käyttää esimerkiksi silloin, kun liikutetaan tietokoneen hiirtä. Kädet desinfioidaan ennen maskin ja silmäsuojan pukemista, jottei kontaminoida omia kasvoja vasten tulevan maskin sisäpintaa tai kasvojen ihoa. Maski painellaan tiiviisti kasvoille ja tämän jälkeen asetetaan silmäsuoja. Silmäsuojana voidaan käyttää joko suojalaseja, visiiriä tai visiirimaskia. On hyvä muistaa, että visiiri ei korvaa maskia, eivätkä omat silmälasit suojaa silmiä. Kädet desinfioidaan uudestaan, sillä ne eivät ole desinfioidut enää tehdaspuhtaiden suojainten pukemisen jälkeen. Muutoin mikrobeja siirtyy desinfioimattomista käsistä käsinelaatikkoon
ja desinfioimattomissa käsissä käsineiden sisällä mikrobit lisääntyvät nopeastikin. Suojakäsineet valitaan työtehtävän, euronormien ja käsinevalmistajan asianmukaisuutta osoittavien testitulosten perusteella. Sekä puhtailla että likaisilla käsineillä kosketellaan ainoastaan niitä hoitohuoneen pintoja, jotka desinfioidaan potilasvaihdossa. Kaapistoja ja laatikostoja voi avata potilastyön aikana kontaminoituneilla käsineillä, sillä muun muassa nämä pinnat desinfioidaan jokaisessa potilasvaihdossa. Sen sijaan kyseisiä pintoja ei tule kosketella potilastyön aikana ilman suojakäsineitä. Hoitovälineet ja tarveaineet poimitaan potilaskohtaisilla atuloilla. Painavia välineitä poimittaessa poistetaan käsineet, desinfioidaan kädet ja poimitaan tarvittava välineistö. Tämän jälkeen desinfioidaan kädet ja puetaan uudet suojakäsineet. Potilaan suojaliina laitetaan jätteisiin ja suojalasit siirretään sivupöydälle odottamaan desinfiointia potilasvaihtotaitoksilla. Tai ne laitetaan instrumenttikoriin ja toimitetaan välinehuoltoon desinfioitavaksi. Unitin vedenjuoksutus voidaan tehdä tässä vaiheessa tehoimua apuna käyttäen, mikäli käytössä ei ole vedenjuoksutukseen tarkoitettua huuhteluautomaattia. Myös pöytämallisen ultraäänilaitteen vesi voidaan juoksuttaa tässä vaiheessa. Instrumenttitarjottimella tai hoitohuoneen avonaisilla pinnoilla olleet kertakäyttötuotteet laitetaan jätteisiin, ja monikäyttöiset lajitellaan toimitettaviksi välinehuoltoon riippumatta siitä, onko niitä käytetty potilastyössä vai ei. Jätteitä voidaan lajitella jo potilastyön aikana potilaskohtaista kertakäyttömukia ja telinettä apuna käyttäen. Instrumenttien, käsi- ja kulmakappaleiden ja kolmitoimiruiskun kärkien lisäksi myös imureiden holkit ovat potilaskohtaiset. Kaikki moniosaiset välineet puretaan osiin sekä mahdolliset saranat ja nivelet avataan. Instrumenttikoreja ei saa täyttää liian täyteen, jotta kaikki instrumentit puhdistuvat ja desinfioituvat luotettavasti välinehuollossa. Korien täyttämisessä on tärkeää huomioida myös se, että ne tulee voida siirtää sellaisenaan lämpödesinfektoriin ilman, että niissä oleviin välineisiin tarvitsee koskea. Imureihin imetään vähintään 2 desilitraa kylmää vettä aina potilasvaihdossa. Käsineet poistetaan siten, että käsineellä tartutaan toisen käsineen ulkopintaan ja käsine poistetaan niin, että kontaminoitunut pinta jää sisäpuolelle. Paljas käsi työnnetään toisen käsineen sisälle ja vedetään käsine pois käsineiden jäädessä sisäkkäin. Käsineet laitetaan välittömästi jätteisiin. Tämän jälkeen desinfioidaan kädet, sillä käsineet eivät tarjoa aina täydellistä suojaa taudinaiheuttajia vastaan. Käsineissä saattaa olla valmiiksi jokunen pieni reikä, tai ne voivat hajota toimenpiteen aikana. Silmäsuoja ja maski poistetaan, ja maski laitetaan välittömästi jätteisiin. Kädet desinfioidaan kertaalleen kontaminoituneiden suojainten poistamisen jälkeen. Potilasvaihto pyyhitään varten puetaan puhtaat suojakäsineet. Potilasvaihtotaitoksia ei tule kostuttaa etukäteen. Kaikki hoitohuoneen pinnat, myös tietokone, kontaminoituvat toimenpiteiden aikana muodostuvista aerosoleista ja roiskeista, mutta silti kaikkia pintoja ei tarvitse desinfioida potilasvaihdossa. Riittää, että desinfioidaan huolella ja järjestelmällisesti kaikki instrumenttikaapistojen tasopinnat ja kosketuskohdat, joihin on koskettu edellisen potilaan aikana tai joihin saatetaan koskea seuraavaa potilasta hoidettaessa. Pyyhkimisjärjestyksellä ei ole desinfektioainetta käytettäessä merkitystä. Taitokset eivät saa olla liian märkiä, mutta niiden tulee olla riittävän nihkeitä, jotta pyyhittävät pinnat kostuvat hiukan. Tämän takia taitoksia tulee vaihtaa useita kertoja potilasvaihtopyyhinnän aikana. Hoitohuoneen kaikki pinnat pyyhitään neutraalilla tai heikosti emäksisellä yleispuhdistusaineella ja kertakäyttöisillä nukkaamattomilla taitoksilla kerran päivässä, riippumatta siitä,
onko pinta desinfioitu potilasvaihdossa vai ei. Tämä pyyhkiminen voidaan suorittaa aamulla, sillä nykykäsityksen mukaan kaikkia hoitohuoneen pintoja ei tarvitse desinfioida työpäivän alkaessa. Aamulla pintadesinfektioksi riittää instrumenttiletkujen pyyhkiminen veden juoksutuksen jälkeen sekä imuletkujen pyyhkiminen, mikäli tähän tarkoitukseen on käytetty monikäyttöistä kannua tai vastaavaa. Hoitokoneen vedenjuoksutus suoritetaan aina laitevalmistajan ohjeen mukaan, niin usein kun sitä valmistajan ohjeessa suositellaan. Vettä juoksutetaan jokaisesta veden ulostulopisteestä riippumatta siitä, mitä näistä vesijäähdytyksellä varustetuista instrumenteista on käytetty. Yleisohjeeksi sopii, ettei mahdolliseen huuhtelupidikkeeseen saa laittaa kontaminoituneita instrumenttiletkuja ja letkut desinfioidaan veden juoksutuksen päätyttyä. Suojakäsineet poistetaan heti, kun niitä ei tarvita, ja desinfioidaan kädet.